Mä oon hirsirakentaja. Nimeni on Jaakko Holma ja asun Pielaveellä. Silloin kun me muutettiin tänne paikkakunnalle ja mä tulin opettajaksi, niin piti keksiä joku yhtä järeä niin kuin vastapaino sille hommalle, mitä oli se opetustyö. Ja hirren veisto niin kuin osoittautui semmoiseksi, että se on sopiva urheilulaji siinä koulutyön ohessa. No Valohotelliin tulee kaksi käsinveistettyä hirsisaunaa ja ne on niinku, ne on semmoset 3x3 metriä niinku nopat, mitkä on vierekkäinkin. Siellä on muutamalla hirrellä ne on yhdistetty ja se arkkitehtuuri ei ole ihan sitä perinteisintä. Siinä on semmoset panoraama-ikkunat sinne, mistä näkee sinne kauas kattojen yli. Sitten materiaalina on isoja kuusia, mitkä on kaajettu tuosta metiköstä 3 vuotta sitten. Lyhyesti, niin kuin, mitä siinä tapahtuu, kun otetaan metsästä 80 vanhaa puuta ja tehdään tämmöinen sauna. Niin alussa, kun kaajetaan ne puut, niin silloin jo katkaistaan sopiviksi. Sitten ne pitää saman tien sahata, ettei niihin iske toukka. Ja kuivataan niitä vuosi tai vaikka 2 vuotta, että ne on hakenut muotonsa. Sitten kun on rakennuksen piirustukset, niin ruvetaan miettimään, että mihin mikäkin niistä puista sopisi, koska kaikki puut on eri mallisia. Tässä on tämä hirsikehän runko sen siinä muodossa, mitä se tulee olemaan. Seuraavaksi on vuorossa tämän pinnan veistäminen aallokolle. Sä oot oikeastaan tällä hetkellä suihkussa. Siinä on suihkutila välissä ja tuolla päässä sauna ja tässä toinen. Ja niin. 2 saunaa. Tää on kiulu ja sitten tuo on laulu. Joo, tarkoituksena, että toukokuun aikana nämä saunat täältä vinssataan sinne katoliin. Laitetaan sitä pystyyn. Tässä kun yksikseen veistelee, niin siinähän ehtii monenlaista ajatusta mennä tajunnan läpi. Ja joskus syntyy joku runokin. Niin tilaajalla oli toive, että tästä rakennuksesta niin kuin näkyisi, että minkälaisten ajatusten kanssa tätä on tehty. Niin mä veistän tänne seinille sitten pieniä runoja. Ne on sieltä löydettävissä.